keskikentän syöttö tulee perille. Suez, isokokoinen Jeff Suez alueelle ja jää kuitenkin Mikkola puolustukseen. Sitten kulmavääntö, jonne menee Suez kaksin käsin torppaamaan kärppäpelaajan pois tilanteesta. Ja kilpailuisteluun näin lähtee Jonas Andersson, karkaa läpi, uittaa kiekon maaliin ja nyt oli ihan upea suoritus Jonas Anderssonilta. Pikku kaffekupposet Bryggerille ja peli on kyllä tällä selvä 4-0. Ja näin siinä vai käy, kun Blues hakee isolla sykkeellä kavennuksia, niin Andersson karkaa ja on uskomattoman hienossa finaalivirreessä Jonas Andersson. Tehot 3+3 jo näissä finaaleissa ja onhan tätä kelpaa katsella. Se on Kaavikupposen paikka, ei auta muuta. Tää on herkkuu sinne kotikatsomoon. Mikkola puolusti hyvin tuon tilanteessa aikaisemmin ja pisti laidan kautta pillerisyötön, minne Andersson luisteli. Ja nää on niitä semmosia, kun joskus näet kaverista siinä vaiheessa, kun se lähtee luistelemaan, sai kiekon tuossa keskialueen. Andersson näki jo, että se ei hirveä päättäväisyys, että sieltä tullaan sit siihen malliin kanssa. Ja siinä on Peter Forsbergin videot myös kelailtu läpi pari kertaa. Hän on niin vahva luistelu, että hän itse asiassa pääsi yksilöpitilanteeseen, että hän pystyi polkemaan sieltä. Mutta tässä näkee Kärppien pelikin nyt.